Joo, nykyään tuntuu, että aika moni asia sijoittamisessa on pilalla. Tässä on muutama niistä. Okei, let's go. AMC pilalla, GameStop pilalla, Haisa pilalla, pelkkää turskaa tilalla, Zoom pilalla, Peloton pilalla, Snowflake pilalla, pelkkää turskaa tilalla, Nikola pilalla, Rivian pilalla, Teslakin on pilalla, pelkkää turskaa tilalla, Gamux pilalla, Harvia pilalla, Kuuteen pilalla, pelkkää turskaa tilalla, Dogecoin pilalla, Ethereum pilalla, Bitcoin pilalla, pelkkää turskaa tilalla, Hacking Nation pilalla, Robinhood pilalla, Wall Street Bets pilalla, pelkkää turskaa tilalla, Osakesplitit pilalla, Spakit pilalla, Ipoton pilalla, pelkkää turskaa tilalla, First North pilalla, Onnaks jäisikin pilalla, DAX pilalla, pelkkää turskaa tilalla, Russell pilalla, Nasdaq pilalla, SP500 pilalla, pelkkää turskaa tilalla, Hype-yhtiöt pilalla, Kasvuyhtiöt pilalla, Arvoyhtiöt pilalla, pelkkää turskaa tilalla, Fundamentit pilalla, Teknianalyysi pilalla, Sentimentti on pilalla, pelkkää turskaa tilalla, osakepoiminta pilalla, indiksijoittaminen pilalla, treidaaminen pilalla, pelkkää turskaa tilalla, osakkeet pilalla, bondit pilalla, kryptot pilalla, pelkkää turskaa tilalla, inflaatio pilalla, nollakorot pilalla, Fed on pilalla, pelkkää turskaa tilalla, tulokset pilalla, talouskasvu pilalla, maailman rauha pilalla, pelkkää turskaa tilalla, salkku pilalla, yöunet pilalla, eläkehaaveet pilalla, pelkkää turskaa tilalla.